Hello, hello, hello ja tervetuloa tämän viikon jakson pariin. Tämän viikon jakson artistivieras istuu tässä vieressäni, niin olemme hänen kotona tänään kuvaamassa upea, ihana, eloisa, fabulous, fantastinen Jouko Enkelnotko. Tervetuloa. Oi kiitos Teemu. Kiitos. Tämä oli hieno, hieno esittely. Kaikki pitää paikkansa. No nimenomaan. En minä siitä muuten sanonutkaan. Haluatko sinä esitellä itsesi meidän? Totta kai mä olen esitellä. Tästä menee seuraava 10 minuuttia. Mä olen siis laulaja, näyttelijä, teatteri-ilmaisun ohjaaja, sote-taiteilija. Ja nyt mä olen juuri viimeistellyt toisen näytelmäni, niin ehkä mä olen nykyään sitten käsikirjoittajakin. Mm-hmm. Laulusta sen verran, että mulla on kaksi ääntä, mutta tunnetaan myös kontratenorina sitten tuommoisen niin kuin korkean baritonin äänen lisäksi. Ja nyt lähdetään tekemään yhteistä biisiä keskenään. Katsotaan, millainen matka onkaan luvassa. Tähän näin. Tervetuloa mukaan, että tämä on Me ollaan täällä. Joo, meillä oli siis, tai sulla oli biisinä, mitä sä heitit mulle, mua naurattaa sanoa tää nimikin, Tiukka Peppunen Ukkomies. Kyllä, tää on siis. Mistä tää lähti? No, tää on. mitenkään ei mun omasta elämästä. Siis ei millään tavalla, että ihan kaverilta kuulin. Kaverilta kuulin tämmöisestä Tiukka Peppusesta Ukkomiehestä, joka oli tullut niinku salaa kylään. Jonkun asian perässä. Mm. Niin ehkä siitä tämä laulu kertoo. Mikäköhän silloin olisi ollut mielessä, minkä sen perässä no, se tullut, niin selviää. Ehkä se selviää. Että tämä aihe on pyörinyt itse asiassa mun mielessä pitkään. Pitkään, siis kaveri kertoi tämän tosiaan useampi vuosi sitten. Tätä mä oon miettinyt tätä Tiukka Peppusta Ukkomiestä. Että kyllähän siitä nyt biisin saisi. Tää oli vapputeemana ja tietysti kesähitiksi. Mm. Että tää tulee ulos vissiin talvella, tässä kevään niin. Korvallahan me tätä kuvataan. Se vapputorikki oli tossa just niin. Mm. Niin, nimenomaan. Näin. Mutta, joo, lähdetäänkö sitä luomaan ja töistämään sitten? Ei, auta muu. Kyllä tää inspiroiva aihe on kaikin puolin. Oh, kuka meistä nyt ei kaipaa Tiukka Peppusta Ukkomiestä? Älä tunnustaa, kato, täällä voi olla lapsia katsomassa. Niin voi olla. Näin, että en mä nyt itsestäni välttisi puhun. Mä sanon, kuka meistä ei. Niin, näin. Kuka meistä ei. No joo, ei jäädä tähän. No joo, ei jäädäkin tähän näin. Mutta me ei päästä eteenpäin, nimittäin. Yes. Onko sulla teksti ollut siihen valmiina ennemmin vai mulla on jotain ideoita, siis on kertsiin on idea, että jotenkin se lähtötilanne ja sitten sen tarinan sommittelu on niinku, se on niinku aika lailla auki. Mut kertsi mulla on. Mm. Sit tulee niinku tää, että jotenkin niinku, että sitten se, että lähtötilanne, että treffit on sovittu siis niinku somemaailmassa tai tuolla internetin villissä viidakossa. Internetin villi viidakko. Siinäkin on jotakin. Niin. Joo. Mutta niin. Siis mä ajattelin joku siis semmonen, että nää on niinku sopii treffit, niinku nimet, kasvottomat treffit niinku jossain näissä palveluissa, mitä nyt on. Mm. Missä voi kasvottomana esiintyä, chatteja, whatever. Mm, joo. Jep. Sopii siinä treffit ja näin niin. Mm. Jos toinen on salaa vaimoltaan, niin no se on loogistakin, että on kasvoton siinä kohtaa. Not that I have any experience of that, mutta se on hyvä. Se. Yes. Kauhea, kun tulee halpa olo. Tervetuloa jaksoon mukaan. Joo, tervetuloa halpojen miesten laulukerhoon. Joo. Kato. Siis kun tulee. Kato. Jos tulee niinku on lähtenyt kertsillä, sit on aosa, ja sit on kertsi, ja sit tulee aosa, niin sit lähtis siitä aosasta niin C-osaan. Joo. Joku tämmönen, että kuumaa,
Huumaa, koska modulaatio on aina hyvä. Huumaa, ja sit lähti sitten, että avaja porttis ovesi. Joo. Haluan löytää lovesi. No tämä esimerkiksi. Kyllä tässä on nyt lämmitelty. Tässä on itse asiassa, niin vielä on. Huomaa. Mm. No. Apua, mikä sun kohdeyleisö tällä juttu? Tää on censored. Tää on tällainen... Too erotic. Mikä se on siis se merkki, niin kuin, se viewer's discretion advice, tai joku tällainen, niin kuin, että... Oh joo. Leffoisin oh, yes. tää merkki, niin ehkä tähän jaksossa sellainen no. myös. Gay alert. Jeps, gay. Tähän ring gay alert. Mutta nyt ollaan asiassa, meillä on tekstiä ihan sika pitkälle jo. Täällä ette kuule vielä tätä kokonaan, mutta se ei osas olla nyt. Niin mä en tiedä, me täytyy varmaan buukata studio joku... Mimmi-trio, vai vedetäänkö me kontrolla? Vedän kontrolla! Koska tää vaatis Mimmi-trion jostain syystä. Niin. Drag-trion. Oh. Huumaa! Näin! Tämä vaatii drag-trion kyllä. Täytyy varmaan toi työväen teatterin klubi buukata, että saadaan kunnon valot ja samettiverhos. Sitten tähtisadetta, koska tässähän kyllä lentää. Niin. Me lennetään. Me lennetään tässä. Me ollaan täällä, me lennetään. Kuumaa. Ai me kestä. Ihana. Hoi että. Hei nyt. Äkkiä kamera kiinni. Tässä on meidän ensimmäinen päivä. Täällä alkaa nyt. Kuumentua tilanne aika. Kuumentua, nyt sammutetaan. Jep, nyt sammutetaan tää. Nähdään seuraava päivänä. Niin, mulle tuli siis vielä mietin, kun tää nyt on tällainen niinku ukkomiesteema, että pitäis se bisse-sana saada tänne. Että jos se niinku tää henkilö tarjois, tää meille tuntematon kaveri. Niin. Siis, todella tuntuu. Jos se niinku tarjois, se haluaisi tarjota sille bisseen, joten siinä se on niinku 10 tauon, niinhän se oli, että... Joo, niin oli. Että... Mihin tää säkestö, mutta onko se tää nyt viimeistä? Täytyy vielä, se voi olla, että tää kaksi vikariviä hyppää sit ihan vikaksi. Koska tää niin, on niinku niin, avoin kysymys. Totta, niin on. Joo. Mut katsotaan, keksitään ensin siihen nyt jotenkin, että kysyin, tahdotko pullon bisseä? Niin tahdotko pullon bisseä? Katsotaan se. Bisseä. Lisseä. Kisseä. Kisseä. Sisseä. Mikä siihen rimmaa? Apua. Kiisseliä. Eikö mikä tuli mieleen, niin kiisseliä se on. Kysy tarjoa. En mä ajattelut kaksimielisenä, ihan toinen tarjoo kiisseliä. Tahdotko? Onko se pullon välissä? Kysyn, tahdotko? Vai? Vai pitäisikö se vaan, ettei se ei olisi, tulisi tuohon loppuun? Mutta tämä täytyy jokin upottaa, tämä sana. Niin. Upottaa. Näin. Ja katkas. Ei pitäisi nyt olla sensuuria, mutta etikään seksi tuli tuosta saman tien. Joo, eikö se ihan hyvä? Se on ihan hyvä. Otatko bissen tai kaksi sain kainalostasi kysytyksi? Muutuit naamaltasi vakavaksi. Mulle riittää pelkkä seksi. Tämä mulle riittää pelkkä seksi. Anteeksi, se on vähän vajaa. Näin, niin mulle riittää nyt pelkkä seksi. Ei vielä. Mulle riittää kyllä pelkkä seksi. Kyllä pelkkä seksi. Joo, se menee tasan. Mulle riittää kyllä pelkkä seksi. Apua. Tää on niin hyvä. Hei, tuossa tois. Hän astui sisään perään. Joo, jes. Näin. Okei, sitten meillä on A-osan melodia ja C-osan melodia. Jep, ne pitää löytää. Huumaa on ehkä selvä. Ehkä, mutta tietysti se on niinku viime kuvauspäivänäkin. Joo, näin pitää vaan melodia tähtiä nyt löytää näihin ja se rupee muodostua. Meillä on teksti. Jei! Hyvä. Kyllä sieltä kohta tullut. Joo. No hei vaan, hei katsojat, me ollaan täällä Teemun keittiössä. Kyllä me täältä kohta tullaan. Kyllä me tarkoitan tää biisi tulee. Biisi tulee ihan kohta. Teemu ja Jouko, day 3.
Oh. Ai nyt vasta. Nyt vasta löi klapin. I'm so sorry, I'm so unprofessional. You're so sorry. I'm so unprofessional. You're so unprofessional, darling. Wow. Oh my god. Mutta... Niin, eihän mä tätä ammatiksi nyt... Tai siis, no joo, ei mennä. Voisin tietysti harkita alavaihtoa. Niin, mä luulen, että aika moni meistä taidealalla voisi harkita ehkä tämän jälkeen. Ai tätä alaa. Meinasin tämän ruton jälkeen, mitä nyt on eletty. Ai, onks nyt kesä? Onko nyt hormonitasot jossain? Aika. Ah, niin noloa. Siis mä tulen menettämään niin kasvoni. Kaikki ihmiset, jotka ei vielä jollain tasolla katsoneet mua johonkin, ehkä nyt ylöspäin, mutta samalla tasolla, mutta tämän jälkeen ei mitään kunnioitusta näy. Ei ehkä. Mutta näin se, yksi ohjaaja sanoi hyvin, että menestymisen tae on itsekritiikin puute. Tässä ei ainakaan ole itsekritiikin. Ei todellakaan. Että jos me vaikka menestyttäisiin, olisiko tämä nyt niinku seuraava hitti? Tämä on seuraava hitti kyllä. Kyllä se onkin kuumaa. Kyllä hitti on tulossa. Me rupeaa meidän Chipale olemaan kohta valmis. Täällä viimeisiä treenejä enää ja kohta kuulette lopullisen version tästä kappaleesta. Tähän me päätettiin, että pitää tulla trumpetti, huulitrumpetti, mutta mä en vielä ihan keksinyt sitä välisoitollista asiaa. Joo. Näin. Joku tommonen. Joku tällainen. Lähdetäänkö treenaamaan? Yes, let's go for it. Kohta te kuulette tämän meidän intohimoisen tarinan kokonaisuudessaan. Lähdetään treenaamaan täällä. Hyvä yleisö. Teemu Sytelä ja Jouko Enkelnotko esittävät tiukkapeppuinen ukkomies. Hän oli tiukkapeppuinen ukkomies. Hän tahtoi antaa mulle ainoataan. Hän astui sisään perään pälylle. Hän kävi mullassa lavaimoltaan. Mä sinut nettivirrasta poimin, sä tunnuit heti oikealta. Olit karju, karvaisin ja roimin, valjastaisin kuunkin taivalta. Taisi hiukan punttisi tutista, ensi kertaa pappia kyydissä. Saat kyydin, mitä et saa vaimolta, sanoin, elä tässä hetkessä. Hän oli tiukkapeppuinen ukkomies, hän tahtoi antaa mulle ainoata. Hän astui sisään perään pälyille, hän kävi mullassa lavaimoltaan. Kipunoivat huultemme suudelmat, reitin vaistosin ihosi alle. Täyttyivät ihan kaikki unelmat, syöksy raketti tähtiradalle. Kuumaa. Avaja kottis ovesi, haluan löytää lovesi. Istahda siihen syliin. Taivutan sinut kaarelle, taivutan taivaan kaarelle. Nyt lennetään, ha, ha, makasimme hiljaa tovin, lantui hengityksemme lopulta, mihin kohtaan elämääsi sovin. Tuutko uudestaan salavaimoltaan? Oli
Tiukka peppuinen ukkomies, hän tahtoi antaa mulle ainootan. Hän astui sisään perään pälyille, hän kävi mulla salaa vaimoltaan. Hän oli tiukka peppuinen ukkomies, hän tahtoi antaa mulle ainootan. Hän astui sisään perään pälyille, hän kävi mulla salaa vaimoltaan.